Varovasti siellä mökkitiellä. Ei mun mökkitiellä kaahalla. Hei, kuulkaas, mä oon mökselle menossa. Ajattelin, että nyt on vielä loppukesän kivoja päiviä. Kiva ajella kotarilla tänne. Oho, ei kytkin pommia käy pian hassusti. Kotem on nykyään vähän semmoset tourinkin kunnossa. Mä voin näyttää teille. Eli tossa oli viime lauantaina 13. elokuuta, niin oli semmonen nuorten mopomiitti niminen tapahtuma. Ja siellä hieman kumipalo. Laitetaan mopo kiinni. Eli vähän rengaspalo siellä. Eli kattakaa, mulla on 18-tuumainen vakiovanne takana. Eli kun tää on enduropyörä alun perin, tää 500 EXF, niin edes ollut 21-tuumainen, takana 18-tuumainen. Ja kun mulla ei ollut enää sopivaa takarengasta tarpeeksi isoa tai leveetä, tässä tapauksessa 17-tuumasta, koska se viimeinen tuli suliteltua tonne, toi on aika likainen toi underi, mutta no, oli hauskaa, tuli hyvää kontenttia, välillä täytyy tehdä tyhmiä juttuja. Niin joka tapauksessa löysin sinne tommosen Dual Sport-renkaan, mitä saat tulemaan hyllyssä, useampikin kappale, niin semmosen mä löin sinne alle vaan, ja sillä mä nyt on pari päivää ajellut, ja mulle on sanottu, että mä yritän larpata jotain flat trackia tai jotain muuta. Flat trackihän on siis semmonen, se ei oo niinku supermoto, vaan se on semmonen pyörä, missä on niinku 18 tuumaiset pyörät edessä ja takana. Mietin, että pitäisikö tuohon eteen laittaa se vakio toi panne, mut sit mä ajattelin, että sit täytyis vaihtaa toi 320 levy siihen, ja sitten mullahan on eteen vaan nappularengas, vois vähän pompottaa, ja sitten mä ajattelin kans, että täytyis tuon mittari kalibroida uudestaan, niin ajattelin, että menee nyt johonkin aikaa tuolla vakio, tai siis ei vakio, vaan 17 tuumaisella supermoto etupanteella, ja takana toi 18, ne ei se mitenkään oudosti mun mielestä ainakaan käyttäydy, että ihan yhtä lailla tää menee kyllä niinku pötkössä tälläkin. Et huomasin vaan alukset, kun toi on niin kauhean kapea, onks toi 120 leveä toi takarengas, kun supermoton vanne, niin se olisi 5 tuumaana ja 160 leveä, ja kun toi on vaan 120, niin se on saman levyinen kuin eturengas. Niin ainakaan asfaltisille ei ollut alkuun ihan hirveästi pitoja, mutta kyllähän tällä nyt täällä ajelee kuitenkin. Kattakaa. Hauska, kun pyörä sutii ja samaan aikaan hakee keulaa pystyyn. Mut joo, täällä on ollut vähän myrskyä viime yönä tai viime iltana. Tuli vettä kyllä kaatamalla ilmeisesti. Ja sitten kauhea tuuli, niin on vähän puita kaatunut ja oksia tiellä ja muuta. Tätä vaan kun halusin nätisti ajaa tämän mökkitien, mutta kun se täytyy ajaa täällä KTM:llä vähän tälleen. Mut joo, kiva olla taas täällä mökillä, ja mä koitan tänne kakkoskanavallekin nyt taas pikkuhiljaa postata kontsaa. On muuten kotarinkin mittarissa 100 tuntia. Tällähän on ajettu jo paljon tällä mopolla. Komea tourinkin mopedi. Kattokaa nyt, takana 18. Aika herran näköinen, siis kun takana on, se on tuumakooltaan, niin se on tietenkin vähän isompi se vannekin, mutta tuo profiili on vielä paljon korkeampi kuin edessä, niin aika tyhmän näköinen, mutta yllättävän hyvä ajaa, ei sitä edes oikeastaan ajossa huomaa, että siellä ei ole supermoto vannet, mutta on se vähän jännä, kyllä sen pitäisi uusi rengas laittaa sitten se sinne vannet taaksekin, mutta kyllä sillä nyt hetken aikaa pystyy pärjäämään.